Tervehdys arvon kuulijat. Nyt seuraa Pohjoinen signaali, ensimmäinen osa. Jakson nimi on Suomen ydinjäterahasto. Kerrohan arvon kuulija, miltä tuntuisi saada joka vuosi jopa tuhansia euroja verovapaata osinkoa ilman, että omistat ainuttakaan pörssiosaketta tai rahasto-osuutta. Ihan vain sillä perusteella, että olet Suomen kansalainen. Nyt kun olen saanut teidän huomionne, niin pieni pohjustus lienee paikallaan. Aika ajoin Suomessa nousee pinnalle keskustelu siitä, että pitäisikö Suomen ottaa vastaan muiden maiden ydinjätettä loppusijoitettavaksi. Että radioaktiivinen jäte tungettaisiin jonnekin peruskallioon ja olisi siellä ilmeisesti turvallisesti säilössä ja ei aiheuttaisi liiaksi säteilyä ihmisille. Ja maailmassa on ymmärtääkseni noin 450 000 tonnia käytettyä ydinpolttoainetta loppusijoitettavana, mikä on siis se määrä, joka on syntynyt koko ydinvoiman historian aikana koko maailmassa. Ja se määrä vastaa tilavuudeltaan noin Suomen eduskuntatalon tilavuutta, että suhteellisen pieni määrä on nyt, kun ajattelee, että jos koko historian ajalta koko maailmassa. Ja tämän vuoksi toisinaan on keskusteltu siitä, että koska Suomen kallioperä on vakainta ja vanhinta koko Euroopassa, niin voisiko meillä olla bisnestä siinä, että otettaisiin maksua vastaan muilta mailta heidän ydinjätettään loppusijoitettavaksi meidän kallioon, jos näillä muilla mailla ei ole yhtä otolliset geologiset mahdollisuudet loppusijoittaa ydinjätettään itse ilman merkittäviä kustannuksia. Minä en ota tässä kantaa ydinjätteen loppusijoittamisen teknisiin tai eettisiin kysymyksiin. En tule tässä esittämään, että pitäisikö meidän tehdä näin vai ei. Siitä lienee syytä käydä vielä keskustelua yleensäkin enemmän. Mutta sen sijaan haluan koskettaa tässä tätä ylisukupolvista sosiaalisen oikeudenmukaisuuden näkökulmaa. Katsokaa, usein tässä keskusteluyhteydessä muistutetaan siitä, että tämä ydinjäte on aktiivinen todella pitkään. Puhutaan sadoista, jopa tuhansista vuosista. Niin tässä eettisenä kysymyksenä tulee esiin se, että tässä ollaan tekemässä päätöksiä, jotka tavallaan vaikuttavat lukemattomiin ja taas lukemattomiin uusiin sukupolviin tulevaisuudessa. Niin minä tulin tässä ajatelleeksi, että joo, näinhän se on, joten jos me päätetään toimia tällä tavalla, niin tästä toimesta saatavat tuotot on ohjattava oikeudenmukaisesti kaikille suomalaisille, eikä mihinkään herrojen norsuluutorneihin ja kiilusilmäisten poliitikkojen lemmikkiprojekteihin. Näin ollen minun ehdotukseni on tämä. Suomen ydinjäterahasto, josta maksetaan vuosittain jokaiselle Suomen kansalaiselle kansalaisosinkoa, jopa tuhansia euroja. Oletteko valmiit? Näin se toimii. Ensin otetaan vastaan semmoinen 100 000 tonnia, sanotaan vaikka näin, muiden maailman maiden ydinjätettä loppusijoitettavaksi. Ja laskutetaan tästä noin 2-3 miljoonaa euroa per tonni. Ja tästä syntyy myyntituloa semmoinen 200-300 miljardia euroa. Ja sitten perustetaan tämmöinen valtionhallinnoima ydinjäterahasto, joka sijoittaa nämä myyntivarat 200-300 miljardia euroa kansainvälisillä markkinoilla, esimerkiksi osakkeisiin, obligaatioihin ja kiinteistöihin. Ja tämän rahaston tuotto voisi olla keskimäärin noin 5% vuodessa, mikä lienee ihan kohtuullinen odotus. Ja sitten tästä tuotosta jaetaan Suomen kansalaisille vuosittain verovapaana osinkona 70% ja sitten loput jätetään rahastoon kasvattamaan pääomaa. Jos tällä esimerkillä lasketaan, niin jos rahaston koko on semmoinen 200-300 miljardia euroa, niin 5% tuotto vuodessa olisi semmoinen 10-15 miljardia euroa. Ja kansalaisille osinkona jaettava osuus 70% olisi vuodessa semmoinen 7-10,5 miljardia euroa. Jos tämä jaetaan koko väestöllä noin 5,5 miljoonaa, niin jokainen Suomen kansalainen saisi semmoinen 1 200-1 900 euroa verovapaata osinkoa vuodessa. Ihan jokainen, vauvasta vaariin. Joka vuosi. Ja koska 30% osingosta sijoitetaan aina takaisin, niin tämä rahaston pääoma kasvaa joka vuosi.
ja maksettava osinkokin kasvaa hiljalleen joka vuosi, joka tietysti myös riippuu siitä, että miten se rahasto on menestynyt kulloisinakin vuonna. Niin, että tämä rahasto toimisi jatkuvana ylisukupolvisena kasvavana tulonlähteenä jokaiselle Suomen kansalaiselle vauvasta vaariin. Eikä tämä edes edellytä sitä, että tätä maailman ydinjätettä otettaisiin loppusijoitettavaksi myöhemmin lisää, vaan se alkuperäinen 100 000 tonnia on tämän perusta eikä muuta tulla tarvitsemaan. Tämä malli on minun mielestäni yksinkertainen ja reilu. Se parantaa kansalaisten ostovoimaa, parantaa kotimaista kulutusta ja virkistää kansantaloutta. Se on vähän niin kuin tämmöinen jokavuotinen muhkea veronpalautus, paitsi että se ei edellytä sitä, että arvioisit tulos verohallinnolle yläkanttiin, vaan sinun täytyy vaan olla olemassa ja olla Suomen kansalainen ja se riittää. Sillä perusteella saa tätä osinkoa. Tämä olisi myös epäsuora tuki syntyvyyden nostamiselle ja se ehkäisisi lapsiperheköyhyyttä, koska vaikka tässä mallissa jokainen kansalainen saa osinkonsa, niin kuitenkin tämmöinen 3 kuukauden ikäinen sylivauva ei tee tonneillaan mitään, joten ne luonnollisesti ohjataan sen vanhemmille. Joten jos perheessä on isä, äiti ja 4 alaikäistä lasta, niin sitten tämä kotitalous saa osinkonsa 6 kertaan. Niin sanotusti huonoina vuosina, silloin kun rahasto ei menesty yhtä hyvin kuin kenties keskimäärin, niin silloinkin tämä osingon suuruus olisi esimerkiksi 4 000–5 000 euroa. Ja silloin kun on hyvät vuodet, että se rahasto menestyy poikkeuksellisen hyvin, niin silloin osinko, tämä yhteispotti tälle perheelle, 6 hengen perheelle olisi reilusti yli 10 000 euroa. Että varmaan kelpaisi monelle lapsiperheelle vai mitä. Tämä Suomen ydinjäterahasto kansalaisosinkomalli on minun uniikki oma keksimä ideani, jonka olen lähes täysin kopioinut Alaskan Permanent Fund-rahastosta. Katsokas, Yhdysvaltojen Alaskassa löydettiin aikoinaan runsaasti öljyä ja 70-luvulla perustettiin tämä APF-rahasto, eli öljytuotot sijoitetaan tähän rahastoon ja sitten maksetaan Alaskan asukkaille vuosittain. Ja Alaskan asukkaat saivat tästä rahastosta viime vuonna semmoinen $1,655 per asukas vauvasta vaariin. Ja sitä edellisenä vuonna he saivat $1,312 per asukas. Että jos mietitte, että tämä on ihan haihattelu, joka ei voi toimia, niin kyllä tämän kaltaisia järjestelmiä on jo olemassa. Mutta koska meillä ei ole öljyä, niin ehkä me sitten voimme tunkea radioaktiivista jätettä kallioon ja löytää onnemme siitä. Mutta tämä oli minun visioni, Suomen ydinjäterahasto ja siitä maksettavat kansalaisosingot. Kertokaa, miksi tämä ei toimisi. Tämä on ollut Pohjoinen signaali. Kiitos mukanaolostanne, arvon kuulijat. Seuraava kerta.